itse asiassa me ei pysty. Toki että Astronglen, toki että se Asperfille se saa sen niin, se saa sen sen helvetin shieldinsä. Itse asiassa kato taas. Tää triggeroi instana. Kuinka paljon tekee damakea? Ei huonoa. Voisin antaa vaikka kakkoseen. Aha. Se friisas. Mother Elf. Äläpä spämmi. Ärsyttävää tässä, kun tää rupee spämmiin tota yhtä helvetin spelliä. Jätetään Perilous Windguard tästä näin, uudestaan se. Koska Patchouli ei yksinkertaisesti voi kuolla tässä tapauksessa. Me heitetään Water Elf ja me saadaan kaikki meidän kaverit takaisin. Attack. Me pystytään... Joo. Greenstorm. Heti kun Flandre vaan saa tästä... Perilous Windguard. No niin, vittu lopeta. Voisitko vittu lopettaa se Water Elf sinne? No voi jumman. Greenstorm. Tässä voidaan voida uusi Perilous Windguard. Pitää vaan oottaa. No voi saatana. Ärsyttää niin. Bossi on ärsyttävä vai? Little. Ja sitten tässä vaiheessa niin heitetään... Pitäis saada... Little. No voi saatana nyt, ei me... Pysytkö tukehtu nyt oikeesti siihen kyrpään? Ja se ei sä heittänyt tota niin... No voi saatana. Se ei oikeesti heittänyt tota niin sen... Vanha kunnon kamikase. Noniin. Jaha, se uusii sen saman tien. Greenstorm. Perilous Windguard. Tämä heti. Tänne näin, Blazing Star. Turpa kiinni! Astromegalain toki sinne niin! Noin. Takaisin pelissä jälleen. Kuikelo. Ja tällä on muuten ihan vitusti helaa. Tässä tulee kestää ihan saatanan kauan tässä bossissa. Mua ei kiinnosta. Niin kauan kun meidän patch oli vaan ylhäällä, niin kaikki menee hyvin. Ja nyt toivotaan, että heitä. Yes! Flandre tulee ja pelastaa päivän. Mikäli se kerkee. Kamikase. Blazing Star. Joo, sillä on vielä noinkin paljon helaa. Jaha. Tässä heitä attack, tästä saadaan SP:t. Tolla kestää vielä sen aika, että mä uskon, että me saadaan Greenstorm tähän päälle. Niin kauan kuin toi ei heitä sitä spelliä, joka jäädyttää, niin niin kauan on kaikki hyvin. Sitten voitais... Joo, Greenstorm. Voitais itse asiassa heittää Perilous Windguard. Sitä on se. Jahas. Ja vittu tälle. Vittu terve. Alisella ei oo tarpeeksi
ei Alisilla ole tarpeeksi vahvaa spelliä, joka niinku sais ton niinku... Ellei sitten tämä. Kokeillaan. Material. Ja se menee ohi, vittu tietenkin. Yritetään uudestaan. Noin. Ollaanko me tarpeeksi? Astronga lento. Joo, ei vitus. Miten? Enoprise. Mä otan itelleni SP:t. Greenstorm. Ja kuikelo. Tässä on vaan loppujen lopulta se, että tässä kestää ihan helvetin kauan tässä. No nyt se hei. Ei! Miksi? No niin, please osu. Jätä Perles Midgard. Yes. Ja se ei lähtenyt tuolta toi... Voi vitu vittu. Perles Midgard. Voisko... Vähän... Ota varmuuden vuoksi. Helat Batcholille. Blazing Staria sinne suuntaan. Voisko se vittu lähtee? Minne? Miksei se lähe toi se spell? Miksei toi lähe toi barrieri? Voisko tää ystävällisesti tukeutu kyrpään? Blazing Star! No niin, nyt se lähti. No joo, no totta kai. Tämä! Hannua salama iskee turpaan ja hänen nenänsä räjähtää. Noin. Turpaan tollasta. No niin, silloin noin puolessa välissä helat. Blazing Star. Sitten sitä on Bachelor Godspeed. Jop. Tolle me ei pystytä tekemään mitään, meidän pitää vaan heittää tämä. Itse asiassa me voitu kyllä... Vittu, me voitu heittää tää... Me oltais voitu heittää se kuikelo ennen kuin se lähtee tekee ton... No paskat siitä sitten. Tämä. Mä sanon sulle, että sä voit tukehtu kyrpää. Mitä tää teki? Ai niin joo. Suoraan sattuna ei oikeastaan mitään. Heitetään kaikki tämä. Greenstorm. Flandre pitäis olla tarpeeksi nopea. Kuikelo. Blazing Staria. Attack siitä ja sana SP täyteen. Sieltä tulee taas tämä. Eiks tää vois... Se breikkas sen. Se breikkas sen kerrankin. Nyt se toimi toi Dolls Mira Jetty, onko se niinku? Seti? Mira Seti? Mä tiiä. Ja mikä ihme Disabled? Disabled. Ai niin joo, se ei pysty käyttää näitä... Niitä... Se ei pysty käyttää noita...
Intel Stats-pellejä, eli siis noita Magic-pellejä, vai Physical Damage-pellit käy. No sehän ei Marisa ja Flandre haittaa oikeesti, eikö se oikeestaan meitä? Okei, tää on haittaa tässä ollenkaan. Joo, sitten se tulee ja vanshuttaa tuolta porukkaa. Mutta sitähän varten meillä on se asiassa mennä ensin tämä perus. Ihan Waterelta. Flandre saa siitä SP:tä. Sitten SP:t itsellemme. Noin! Ui, kello. Niin kauan kun meillä on kaikki hengissä, meidän pitäisi saada vielä tästäkin kokonainen leveli. Kaikkien pitäisi saada tästä ihan täys leveli. Aha. No mitä helppoa? No nyt heittää se spelli! Please toi. Joo, se lää. Jaha. Water Elf. Ja Kuikelo. Toivottavasti tää ei muuten kuole tähän. Ei tämän pitäisi, täällä pitäisi olla vielä tarpeeksi laita tää kestää. Joo. Mikä dissolve? Mitä toi tarkoittaa? Itse asiassa... Katotaanpas... Me ollaan... Ei, kyllä toi vielä kestää. Dissolve, mitä se tarkoittaa? Otetaan terve. Meitetään Perlskaardit tästä näin. Hitto. Lähetetään Lunar Incensit. Jaha. Water Elf. Ja tämä. Jaha. Se onkin nopea. Turpaan! Turpaanko haluat? Mitä? Saatana. Tollasta luukkua. Ei, tää ei tapahdu. Tää ei muuten tapahdu. Tuota minä en hyväksy. Anteeksi, mitä helvettiä? Mitä vettua? Helvettiä tossa tapahtuu. Jossain ne niinku näin ihan alkuja kysyä, mitä helvettiä? Miten se patch oli yhtäkkiä otti niinku damakeen sillä niinku ihan kyrpänä, sillä niinku taas on taas niinku voi jumalauta tätä peliä. Täällä on niinku peli keksi jonkun ihan oman mekaniikkansa tähän. Voi saatana. Miks helvetti tätä dialogia ei voisi skipata nopeammin? Mä palaan sitten, kun me ollaan takaisin tossa. Voi saatana. Ei tollaa voi tapahtua. Ei mulla ennen tapahtunut tollasta. Ei patch oli yhtäkkiä ota niinku enemmän damakea.